Kivisäden Matias Lapualta. Mä opiskelen Seinäjoen ammattikorkeakoulussa kone- ja tuotantotekniikkaa auto- ja työkoneinsinööriksi ja mä harrastan vesikrossia. Siinä ajetaan motocrossilla veden päällä. Siellä on takarenkaan tilalla laparengas, se toimii siipirattaana. Ja sitten on polyeteinen levystä tehty sukset, että renkaat menee niistä lävitse ja sillä pystyy ajamaan maalla, että vetäisi. Pyörien vaihteisto ja polttoainetankki on varustettu takaiskuventtiilillä, ettei pääse bensaa tai moottoriöljyä vesistöön. No niin, tuolle 10. Australiassa on yksi, Italiassa, Suomessa on varmaan 5 pyörää tällä hetkellä ja sitten Ruotsissa on 1 pyörä tällä hetkellä. Mä näin YouTubessa video, missä Robi Mattisson ajoi tällaisella motocrossilla veden päälle ja siitä sitten sai idea, että mä rupin rakentamaan itsekin samanlaista. Ja siitä se muutama uputuksen jälkeen rupesi luonnistumaan. Pari vuotta sitten kuulin, että Keräsen Lauri rakentaa kanssa vesikrossia ja ensimmäinen kesä harjoiteltiin omilla kotopaikkakunnilla ajamista ja seuraavana kesänä aloitettiin yhteiset harjoitukset ja siitä sitten lähti näytösajojen ajaminen ympäri Suomea tapahtumissa. Kilpailussa on kyse siitä, että kiertetään poijurataa ympäri samoin kuin moottorikelkoilla watercrossia. Alajärvelle järjestetään 6.7. maailman ensimmäiset vesikrossikilpailut ja siinä on ollut sitten Framipro mukana suunnittelemassa tätä tapahtumaa. Näytössä jos kaverina mun kanssa on Keräsen Lauri ja Lauri on Savosta lähtöisin. Koulussa projektipaino oli tämä vesikrossi ja projektiopintona on ollut sitten laparenkaan suunnittelu, eli suunniteltiin maailman suurin laparengas ja Kurikan rengasmestän kanssa sitten yhteistyössä valmistettiin se raakakummista valettiin. Opinnäytetyön mä tein Water MX-lajin säännöistä. Harrastusten takia on mennyt pikkasen aika kortille, mutta elokuussa mä valmistuin, että yhdessä tentistä jäi lävittiin.